Ei rämpää! Meillä oli tarkoitus tehdä meksikolaista ruokaa, mutta maissit jäi pellolle ja lätsät on nyt ihan turhaa rekvisiittaa. Pate, tuon tyyliin kertoo, mitä tehdään. Toisella puolella palloa sitten. Vähän Japanin vaikutteita tänään. Meillä oli meksikolainen koirakin täällä, mutta... Kana ja vähän salaattia siihen kylkeen. Vähän chiliä, inkivääriä, soijaa mausteeksi. Niin sillä päästään varmaan sitten vauhtiin ja siirrytään sitten sinne Meksikoon. Vaikka ensi kerralla. Ensi kerralla. Sulla on tosiaan ne kanat siinä. Sulla lyödään ne siihen grilliin heti ekana, niin päästään vauhtiin. Se ottaa hetki aikaa kypsyäkseen. Siellä on myös mausteena ollut inkivääriä, chiliä, vähän soijaa ja jälleen kerran oliiviöljyä. Tendenssi jatkuu. Mm-hmm. Me pilkotaan tuohon salattiin vähän kurkkuun. Niin... Mm. Ei, nyt lyö liekkiä. Haittaa mennä vaan. Jostain se maku on saatava. All right. Ja kanahan pitää siis grillata täysin kypsäksi nyt, jos joku miettii sitä, että... Joo, no... Nää on kans sit just näitä vähän ikuisia pelotteluosastoja. Mun mielestä esimerkiksi niin kyllä kanakin saa jäädä, ei mediumiksi, mutta niinku... Kyllä se saa olla mehevä, että sen ei tarvi olla tosiaan sellainen niinku rutikuiva kengänpohja, mitä niin. Valitettavasti usein saa, että tollain noin niinku 63-65 astetta sisälämpö, niin helposti riittää toisin kuin ne Eviran suosittelemat noin 90 astetta. Ja Suomessa on muutenkin tyylinen vetää aina korpuksi. Niin vähän niinku muutkin lihat, että siis niinku... Käänteleks mä näit näin vai? No hetki mennä vielä ja joo. Sit kääntöä. Niin mä saat taas tuttuu tehtävää, niin sulla on se romainasalaatti siinä, niin mulla on tää grillin toinen laita täällä viileänä, niin siihen voit ruveta vähän nykiä sitä salaattia, niin mä otan tästä vähän tämmöstä Susi Inkivääriä, Gari nimellä kulkevaa. Gari? Gari, G-llä, niinku gorilla. Vedän sitä ihan aavistuksen tosta tollain pienemmäksi, ettei se tarvi olla mitään niinku hakkelusta. Kuin siis on romainen laiteta? Tää on mun mielestä olla koko kyllä niinku. Yes, fantastista. Tulee sitä syömistä siihen, niin mä oon vaikka get down and dirty, eli otta grillin sitten tosta vähän haltuun välissä. Noin. Ai ai. Olikin tänään sen verran vähän tommoista ohuempaa laatua, että varmaan tulee vähän nopsammin. Tuntee oikein nyt tosta. Kerrot vielä, mikä tää oli nyt siis? Gari. Eli se on tommonen siis pikkelöity inkivääri susiannoksista esimerkiksi. Tuttu. No toi etikka alkaa sitten värjäämään. Tuomaan sitten väriä sieltä esiin sitten pikkuhiljaa, kun se on pari vuotta tuolla purkissa ollut. Limeä vähän sinne. Sitten inkiväärit. Ja niin kuin näette nyt tämmöiset teräskulhot. Tai mikä pieni chilitujaus. Erittäin käytännöllistä. Noin. Ja sulla oli siellä? Mulla oli joku lusikka tänne. Kaikki sekaisin. Kiva sekoitus siihen, jes. Ja noin käytyy kana. Pannaan sinnekin ihan pieni soija. Ja sit vähän makeutta. Hunajaa. Tänne ei varmaan kannata mitään sellaista kiinteät hunajaa edes harkita. No ei kyllä toi niin kun menee toi juokseva, niin huomattavasti paremmin tonne sekaan. Saa olla hyvä happo tässä näin. Eli limeä. Limeä kyllä. Sitruuna varmaan kävis myös. Sitruuna käy myös, vaaleet etikat, vaalea balsamiko, tommosia jotain ihan punavinen tummaa balsamikoa, niin lähtis se jotenkin alkaa sitten vähän. Mm. Noin. Mä itseasiassa voin sulle tää palveluksena tosta vielä vähän sitä kurkkuu sinne lisää, niin saadaan hyvä tasapaino. Aitoa espanjalaista ehekurkkuu suoraan Saksan kautta kuljetettuna. Noin. Sitten siirrytään näin tänne grillin vähän mieromalle puolelle vielä lopuksi. Aavistuksen vetäytyy. Niinkin vähän limeä vielä päälle. On vähän suolainen soija käytössä, niin voidaan vielä tuossa pikkusen suolaa vetää perään. Sulla on toi kana tuossa niinku ei kuumalla puolella. Varför? Joo, mä tykkään ottaa kunnon lämmöllä, joka väripintaa, saadaan noin marinaadi oikein kunnolla paahtumaan tuohon
pintaa ja sitten siirretään vähän miedommalle lämmölle, niin oikeasti kana kumminkin kuiva eläin. Niin pysyy mehukkaana. Tuntee vielä tuossa sormilla, koska katsot, että se on sellainen korppu toi pinta. Antaa se vetäytyä siinä, otetaan vielä pikku loppukuuma siihen kanan pintaan ja sitten pleitataan tuohon salaatin päälle. Niin. Ahaa, pleittaus. Juuri näin. Ihan vaan just vain ainoastaan sen takia, että toi kana niin oikeasti pysyisi mehukkaana. Koska kana ei tykkää kumminkaan loppuun asti semmoista kuumista lämpötilasta. Se on jo pinnalta ihan niin kuin rutikuivaa näkkileipää siinä vaiheessa, kun se on niin kuin sisältä. Eli pleittaus. Okei, laita siitä salaattia vaan pohjalle. Mä otan tuosta loppulämpöä chickenille. Chicken. Viimeiset hiitit. Mitä muuten tulee tällaiselle annokselle hintaa? No ei kovinkaan paljon tommonen. Lasket tästä saa helposti ainakin 3 hengen annoksen kanapaketti, taisi olla jotain femmaa ja salaatissa taitaa olla arvoa yhteensä tommoseen jonkun palttiirallaan 7 euron verran. Niin. Vähän halvemmat pääsee kuin raffus. Kyllä, ja saa itse määrätä kanan kypsyyden. Noin. Noin. Tää on vähän tämmöstä tuurimpaa annosta tänään sitten. 1,5 filettä tosta Bernamaa ja perheen pieni ruoka silmille jää toi yksi. Toi jää sille meksikolaiselle koiralle. Se jää sinne odottaa. Sitten jos kurottelet vähän tänne päin, niin mä pannaan tosta vielä pieni susiinkin väärä siihen päälle. Ja lime of course. Mama. Ei muuta kuin taas ääntä kohti. Ääntä kohti. Kanaa ja garia. Gari. Testataan, miltä maistuu inkivääri kana. Toimii kuin kilo votkaa, niin kuin venäläinen sanoisi. Kyllä, kyllä. Voitais viimeistellä sitten ehdottomasti pöydässä, jos maun mukaan lisää inkivääriä ja lisää soijaa ja fiiliksen mukaan. Näin yksinkertaisesti taas tällä kertaa, mutta uskomaton kombinaatio jälleen kerran. Ja ensi kerralla sitten sitä meksikolaista. Ensi kerralla sitten meksikolaista. Sitten on papui.